Oikein hyvää päivää kaikki ihmiset. Tänään on 19. päivä heinäkuuta 2024. Ja tässä tulee pitkästä aikaa Appadoc. Mä oon saanut harvinaisen paljon pyyntöjä. Onko niitä lähes 15 tehdä juttua 13 tiellä tapahtuvista hakkuista ja niihin liittyvistä asioista. Näitä pyyntöjä nyt tulee monista asioista, mutta tähän on tullut oikein tämmöinen suma, niin päätin tehdä. Kertoa oman mielipiteeni sen takia, että minustakin tässä on jotain kummallista ja tarpeetonta. Mä olen tällä hetkellä parkissa tosiaan tiellä 13 välillä Mikkeli-Lappeenranta, noin parikymmentä kilometriä Lappeenrannan keskustasta tänne Mikkeliin päin. Ja tästä alkaa ensin on pieni pätkä 50 ja sitten toi nopeusrajoitus putoaa 30. Mä en nyt muista kuinka pitkä se on, mutta katsotaan kohta. Se on 5-7 kilometriä ainakin toi nopeusrajoitus. Ja puhutaan nyt siitä nopeusrajoituksesta näiden metsätöiden takia ensin tässä. Nimittäin mä oon ajanut tän 3 kertaa edestakaisin ja laittanut tuohon keskinopeussäätimeen 35 kilometriä tunnissa, niin 9 autoa 10 menee ohi ja jotkut todella kovaa. Ikään kuin siinä ei mitään nopeusrajoituksia olisikaan. Tämmöiset nopeusrajoitukset, mitä ei pystytä valvomaan millään lailla oikeastaan eikä valvota, niin nämä on aika huono juttu, koska ne heikentävät tämmöistä liikennekäyttäytymistä, liikennemoraalia ihmisillä. Tulee vähän semmoinen hällä väliä mentaliteetti. Toinen asia on se, että kyllä tässä nämä voisi yön ajaksi, silloin kun tässä ei työkoneita ja mitään tapahdu, niin nämä voisi huputtaa ehdottomasti. Niin ei kuitenkaan tehdä, että nämä rajoitukset on nyt tässä yötä päivää. Mä laitan kohta, tässä on vähän tihua ollut, niin kameran tonne katolle. Katsotaan vähän miltä tää näyttää, mutta tässä nyt muutama sana, kun mä oon paikoillaan tässä tällä puolella, mistä nämä hakkuut alkavat. Tässähän siis Sanomalehden mukaan on tarkoitus tehdä tätä levennystä sen takia, että lisätään turvallisuutta lähinnä hirvieläinten vuoksi. Hieman sitä sopii epäillä. Liittyykö tähän minkäänlaista tutkimustulosta? Onko viranomaisella tiedossa, että tässä on näillä alueilla tapahtunut paljon hirvikolareita? Onko niitä tilastoitu? Norjassa on tehty kaksikin tutkimusta tähän liittyen, missä on todettu yksikantaan, että tämmöisillä 10 metrin, 15 metrin levennyksillä olemassa oleviin 5-6 metriin teidän sivustoilla, niin sillä ei käytännössä oikeastaan ole minkäänlaista merkitystä. Suurempi merkitys on nopeusrajoituksilla. On todettu, että jos tiheillä hirvialueilla on 60-70 kilometriä maksimissaan tunnissa, niin se vähentää sen onnettomuusriskin puoleen. Tietysti kaikkein paras tapa on edelleenkin laittaa näille tiheimmille hirvialueille hirviaita. Tässä nyt kuitenkin hakataan näitä reunustoja ja aika metsäisistä paikoista vielä otetaan, että puutakin siitä saadaan.
Tässä on hyvin erikoisia piirteitä, muun muassa kohta näette, kun ajetaan läpi muun muassa sellainen seikka, että talojen ja teollisuushallien ja muiden kohdalta siitä välistä otetaan puut pois 10 metrin syvyydeltä aina siihen hallin tai rakennuksen seinään. Mikä tarkoitus tällä on? Eihän sillä ole mitään mieltä, eihän hirvet kulje talojen, hallien, seinämien kohdalta. Kyllä siinä on niin kuin rahan ahneus, että vedetään nyt vaan sitten kaikki. Mutta meillä on Suomessa tämmöinen mentaliteetti viranomaisella niin valtiolla kuin kunnissakin, että meillä hakataan ja hakataan ja hakataan. Pari päivää sitten juuri tuli Pariisista. Uutisissa se taisi olla, että siellä on kovat metsän istutuskampanjat. EUhan käynnisti muutama vuosi sitten tämmöisen kampanjan, jossa istutetaan paljon puita ja erityisesti kaupunkeihin saadaan varjoa, saadaan omalta siltä osin tätä lämpenevän ilmaston vaikutusta kaupunkiympäristössä vähennettyä. Muun muassa Barcelonassa perustetaan keskustaa jopa ihan kokonaan uusi puisto. Mutta miten toimitaan Suomessa? Suomessa asuinalueiden ja kaava-alueiden välimetsät ja tämmöiset virkistysmetsät, ne on liipasimella. Ne on ikään kuin paha uni viranomaiselle. Ja kuitenkin niillä on suuri merkitys melun torjunnassa, pölyn torjunnassa, näköesteinä, tuuliesteinä, mutta myös sitten hapen luovuttajina ja kaikessa muussakin suhteessa, joka vaikuttaa siis tähän ilmaston lämpenemiseen. Keski-Euroopassa, muun muassa Saksassa, on menty jo niin pitkälle, että siellä kannustetaan tietyissä paikoissa pusikoitumista sen sijaan, että rakennettaisiin kalliita meluvalleja, niin käytetään tämmöistä biologista meluntorjuntaa. Okei, mutta mä lähden nyt ajelleen tuosta ensin 50 ja sitten tuossa muutaman sadan metrin päässä on 30 ja koitan kommentoida siinä sitten jotain, jos pystyy. Nyt näyttää, että tämä sadekin tässä lakkasi ainakin hetkeksi. No niin, tästä tämä alkaa 50 ja tuossa mäen päällä on sitten 30 kilsaa ja katsotaan kuinka pitkä tämä pätkä on. No niin, nyt on 30 ja mä laitan 35 kilometriä tuohon. Keskinopeus säätimeen. No nyt mulla on ihan hirveä jono perässä jo autoja. Tässä on sulkuviivat molemmin puolin tällä hetkellä. Kukaan ei ainakaan vielä ole mennyt ohi. Mulla on nyt nopeus todellinen nopeus tällä hetkellä joku 32 kilsaa tunnissa. Tässä on ensimmäinen työkone ja puuta kaatuu.
tässä näkyy tätä aukkoa, minkälaista tekee. Ei tää nyt niin hirveen leveetä on, mutta onko tällä mitään merkitystä, se on eri juttu. Nyt on reilu kilometri tultu. Kohta varmaan ensimmäisellä pettää hermot. Joo. Kyllä hermot petti ensimmäisellä. Mulla on todellinen nopeus GPS mukaan 32 kilsaa tunnissa, että minäkin ajan vähän liian kovaa. Alko sataa vettä, saa nähdä miten. Toivottavasti ei tule kameran linssi. Tässä vasemmalla puolella näkyy tukkeja, mitä tästä revitti. Tässä on semmoinen suora, että nyt mä ajan 33 kilometriä itse todellinen nopeus ylinopeutta, niin mä luulen, että vaikka tässä on sulkuviiva, niin saa nähdä, lähteekö autoja ohi. Se on jännä, että kun ajaa tässä tämän nopeusrajoituksen mukaisesti, niin tuntee itsensä lähes syylliseksi. Ja seuraava lähti. Ja sieltä tullaan isoa kovaa 30 nopeusrajoituksella. Kyllä ne menee kaikki ohi tässä. Kohta menee rekka ohi. Yksi auto vilkuttelee valoja takana, että minkä tekemään aja kovempaa. No nyt lähti rekka ylämäessä toinen toista rekkaa ohittamaan. Tämä on tämä suomalainen liikennekulttuuri. Aika tiukka tilanne sille tuli. Puolalainen peräkärki. Kaikki menee ohi. Taisin sanoa liian optimistisesti, että 10-9. Tässä on nyt sulkuviiva, näettekö? Ja rekka, tukkirekka lähti ohi. Ja huojaa, herranen aika. Mulla on 34 kilometriä GPS mukaan nopeus tällä hetkellä. 3,5-4 kilometriä tultu tätä 30 rajoitusta.
Toi oli huippu. Rekka veti sulkuviivoilla ohi. Sinne meni. Tässä nyt näkyy hyvin tätä leveyttä. Ei siinä nyt... Mitä mä sanoisin? 6-7 metriä otettu lisää. Tuolle ei juurikaan ole hirville vaikutusta, kun ne tuolta tulee. Päinvastoin ne saattaa kiihdyttää enemmän. Tai sitten hidastella. Tai muuttaa kuitenkin sitä niiden nopeutta johonkin suuntaan. Kyllä se hirvi aita tai nopeusrajoitusten pudottaminen. No niin, no nyt alkoi 80, tultiin tähän. Ja mäpä pysäytän tuohon kohta. Tuohon seuraavalle levennykselle. Tää oli nyt tällä kertaa, kun tästä on hakattu, niin tää oli semmonen hieman vajaa 5 kilometriä tää hakkuutyömaa. Ei tälle suomalaiselle ajokulttuurille tässä tämmöisessä tilanteessa voi antaa oikeastaan minkäänlaista arvosanaa. Hylätty! No joo, ihmiset, mä menen ottaan kameran katolta pois. Toivottavasti saatiin sinne jotain kuvaa, kun tuossa tuli pieni sadekuuro välillä. Kiitos, että katselitte. Pieni loppukevennys. Tässä näette, kuinka, niin kuin aiemmin kerroin, niin on tämmöisiä hirvien kulkuteitä vedetty. Tässä on tämmöinen pitkähkö halli, niin tässä on pari puuta jätetty. Muuten on hakattu tämäkin väli tästä.